korjasin tätä autoa toolkitillä, niin nyt tää kulkoo enää 89. Tästä tuli niinku Samin korjaus. Jussi Sami oli sanomassa, että Sami epäisvasennus. Ja auto paskaksi. Mä voin kuipi ihan hyvä. No niin voidaan minäkin. Siis mitä vittua? Joko totetta myllyä? Mä yritän ajaa johonkin suojaan. Ajapa jonnekin sivuun ja hoija meitä. No joo. Olisiko tässä? Se kannattaa mennä pihalle. Vittu, mäkin oon ihan paskana. Kova jätkä kyllä. Mä en pääse pois täältä. Mä saan varmaan nostettua sut pois. Sitten kun mä taas keksin, mistä tää nousee tää ukko. Unload injured. Noin. Siihen pudotetaan se mies. Ja sitten kokeillaan... Tiputti niin korkealta, että korvatulpat lähti päästä. Ensiksi stabiloidaan ja sitten hoidetaan. Onko se roppi muuten vielä sen linjalla? Ei se. On se vissiin. En on se tuolla. Se ei vaan puhu taas mitä. Se on varmaan taas puhunut vaikka kuinka kauan. Kukaan ei vastaa. Vittu, on kyllä mulkkujen jätkiä, niin ei puhu mulle mitään, saatana. Niin hajosko se auto? Ei, tämä mitä hajonnut. No niin, mennään kyytiin uudestaan. Eikö tämä ole tällainen... Mä kyllä etupenkille. Kojan lautakin on tämä reikki. No tää on työauto. Mennäänpä tästä. Joo, mennään tästä. Tuo on umpikuja. Niin no, mä tiedän. Niin, joo. No. Mennähän mettä läpittä, kato siitä siihen toiselle puolelle. Siihen, kun siihen tulee se... umpikuja, niin... jätetään auto sitten siihen. Olisiko tää nyt hyvä? Saako vielä vähän? No ei periaatteessa kyllä. Kyllä minä ehkä tästä lähtisin. Elikkä vihollisen ammukset. Kato, meidän peissin lähellä on vihollisia. Joo. Mä oon aika lailla alueella nyt. Joo, mä tuun jomman kumman sammakko miehen perässä. Se voi olla minun perässä. Joo, voi olla. Mm.
Saki on auto. Niin joo. Tuolla. Näyttekö tää auto? Mä näen TCL-mainoksen. Saattaa kääntyä tälle meidän vieressä menevälle tielle. Tai sitten ei. Toisaalta jos pääsis vain ehkä lähemmäs ilman, että sitä autoa tarvitsisi ruveta räiskimään, niin se voisi olla parempi. Vaan löytää se paikka. Mä uskon, että se on varmaan semmoisessa paikassa, mistä rupeaa tulemaan panosta johonkin kohtaan. Niin. Joo, se mullakin on semmoinen tunne. Täytyy kyllä sanoa, että tämä mappi on kyllä tehty tosi hienosti. On, tämä on kyllä. Tämä on hyvä. Vihollista. Tämä on aina kaikista kamalinta mennä alueelle, kun ei siellä näy ketään. Niin joo. Mulla on jotakin taloja. Niin, 350 suunnassa. Niin joo, mä kans kahtoo samaa. 350. Joo. Varmaan sitten siellä. Vois olla. Kaksi autoa. Ihan ajoin tuosta vierestä. Joo. Täytyy sanoa, että kieltämättä vähän jännittää. Tämä on vähän kuumottava. Taisi pysähtyä se toinen melko lähellä. Tuolla talojen takana on jotain. Tuolla on asset. Siellä on ukkokin. Mihin sä näet? Minusta katsottuna 350. Mä en tiedä mihin sä oot. Auto sammuu. Kuka ampuu? Minä ja viholliset. Auto lähti liikkeelle. Niin lähti, joo.
Voi vittu, tää ajoi ihan vierestä. Jep. Yksi vihollinen putos. Tuolla menee. Kiertää. Ui! Tää ottaa vähän hiiliä. Suunnastaa 64. Tai 0. 0 ja 10. Siitä väliltä ampuu. Varmaan hyvin nuolta paikkeilta, missä on toi saavu. Jaha, tuolla on minikaniäijä tuolla aseita vahtimassa. Mihin suunnassa ne aseita? Ne on tästä missä sinä kikot, niin 3-5 suurin piirtein. Vähän niinku pusiikon takana. 355. Elikkä ne on noissa rakennuksissa. Auto. Rakennusta ei ole kyllä puoli. Okay. Siinä on noin samanlainen hiekkasäkeestä tehty. Nyt on huono homma. En tiedä osuunko minikani. Minikani ei jää alas. No niin, hyvä. Mitäs se kuljettaja? En sano sitä. Se on alhaalla. Hyvä. Mä oon tällä tien toisella punnosta. Joo, mä yritän kans tulla nyt tän tien yli tästä. Joo. Tää tuolla meni jarrus. Joo, mä tuun siihen ylitten nyt. Vittu! Oh. Tuolla on... Niillä on kontti tuossa. Tai bunkkeri. Joo, siellä on joku minikani jäi siihen. Saatana heittelen niitä vittu valotikkuja. Hui, olipa tikku kyllä. Mihin ne tikku ampuu? Kun mä en näe, mistä ne ampuu. Tuossa ihan puutakaan, ihan vieressä. Ei ammu ennen. Mä heitän niin vitusti tavaraa, kun vain ikinä lentää. Kaikkia roinaa. Tippuin. Eläkki minä, ootteko Anna? Okei. Okay. Elikkä se on tuolla se paikka. Suoraan edessä. Jäikö jollakin auto käyntiin? Jarkos vissiin jätti auton käyntiin. Mulla varmaan. Se on tuossa paikka. Tuossahan heti tuossa minikanilla joku äijäkin. Saisiko sen ammuttua? Mä voin kans kokeilla mä vähän siinä. Tuossa on se mäki, jos samalla mihin kuulutte. Kääntyy muuten minikani meitä kohti. Tässä voin saada sen pää näkyviin tuolta. Kun tää tähtää heiluu niin kuin isi ja äitis. Tippuu se. Aivan niin kuin olisi tippuun. Tässä on väkiä johonakin ääni kuuluu.
Joo, niin joo. Siellä on se pitu bunkkerissa, sieltä on pukkaus. Minä olen bleed out. Pitäis ne eikä löytää se, että mistä se ampuu sut, kun mä en uskalla tulla, tai tuu tähän mun siis viereen. Siis sieltä bunkkerista. Bunkkerista. Joo. Tuu tähän, pystytkö se liikkumaan tähän mun viereen? Ei kun sä oot saatana kaukana. Mä meen ostaa sitä ylös. Jos tää mönkistu on. Tuo mä okei ja sun. Tuut, kohta törmätään. Kuoli. Ui saatana! Äläkää kysykö edes mihin. Joo, mun pitää paeta lähtaita. Mä lautat tuloa kiskuussa panosta. Sitten kun nuo DCL-mainokset tulee tosi hyvähän aikaan tuohon näytölle, niin... Mennäpä vielä vähän oota. Jos mä saan sen nyt. Puhutaanko joo. Se on tuolla minikanissa äijä. On vittu ihme äijä, että kun se... Jumalauta menee läheltä nuo panokset. Miksi sitä ei anna? Toi putos. Siellä on kaksi ukkoa siellä. Oi saatana! Tulkaa nostamaan. Joo, tässä nyt menee hetki. Niin, tekö että on enää täällä? Ei, kun mä yritän korjata tätä ensimmäistä sankaria, mutta kun tää ei anna korjata. Eikö onko sulla mitään tarpeita? Niin onko sulla kittiä ja medikittiä on. Mutta tää ei nyt anna niinku korjata tuota. Eikö se anna stabiloida? Ei. Ei anna stabiloida. Se tässä niinku onkin. Mä yritän ryömiä siihen kans, koitan vaikka mut ensiksi stabiloida ja... Eikö nyt tuli stabilta, älä liiku yhtään. Kiitos. Eipä mitään. Ai, se rupesi ihtiä ihteen. Ei, kun sun pitää eka stabiloida, mutta mä en pysty tekemään itselleni mitään. Oot. Ei onnistu. Kokkeileko Jarkos? Ja stabil. No niin. Sitten joku joutuu vielä vissiin hiilaamaan. Siellä on siellä bunkkerissa kaksi äijää. Toinen on siinä alemmalla minikanilla ja toinen on siinä sen minikanin vieressä. Tai ainakin oli. En minä tiedä, mihin ne nyt on. Sota tuot. Kähemmällä onko järkeviä? No, mä tiedän. Näkerän vasemman kautta. Näkyy pää. Pitää saada nyt vain se pää tähän tähtään, mutta tää tähtää heiluu niin vitusti nyt.
Joo, niin heiluu tota, ei niinku saa mihinkään kohistettua. Puto. Ei muuta puto. Mennä pääsee on se tykki. Ei, se on minikannis, minikannis, minikannis. Oi, tähtäkö sä teit? Putosin. Niin. Se oli siinä minikannin vieressä. Ja. Minikannin ukko putos. No niin. Sitten se pitäisi olla tyhjä, tulkaa nostamaan. Heti kun mä löydän, niin mä tuun. Mä oon täällä oikealla puolella kuusen takana. No voi vittuja ensimmäisellä, niin henki pois. Tikkuna tippuko. Kyllä. Henkilö. Missähän sinä oot? En enää missään. Tää ottaa mulle respawnia. Ai sä tipuut niin pahoon. Joo, ne ampuu mut aivan niinkö. Niin, niin. Mä tiputin sitä kaksi vihollista. Onko Tonilla pommeja? Oh. Kello käydä hiottamassa. Käydä hiottamassa. Mulla ei tajaa olla pommeja. Mulla on. Okei, 40 sekuntia. Ollaan se samanlainen rutiina kuuli eilen. Niin. No siitä sai Aarilta hyvän aseen. Pitkät on 40 sekuntia. Sahatana. Kyllä. Anna. Se oli siinä. Se oli siinä. Jälleen kerran onnistunut tehtävä.